Päätek. Tervetuloa sinne kotikatsomoihin ja tervetuloa katsomaan Imperiumin telkkari. Tänään meillä on kivoja hahmoja täällä pelaamassa meidän kanssa. Tässä oikealla puolella niin Hartonen, terve, Cutsplaykista. Mitä äijä? Ei vittuuks tässä. Hyvinkö menee? Päivä on lähtenyt käyntiin. Nyt antaa keittoa ja pelataan vähän pelejä. No iso vaihe päällä. Mikä on vitun iso? Ei se mitään. Tässä on vasemmalla puolella, niin onkin sitten tasavallan puolella. Se on vaan Ville. Oi. Hyvä Suomi. Sama pussi. 6-1. Oikeesti aivan vaan. Pelataan sama pussi tässä vaiheessa. Joo. Moi. Hyvin menee, ei se mitään. Black two. Tässä on turha alkaa sen ihmeen löpisen. Me otetaan paperit eteen ja niitä. Alright. Piirtelemään. Alright. Olisiko sinä Hartonen, niin sinä olet sellainen hyvä jätkä, että se voisi piirtää eka. Asia kunnossa. No loistava. Näillä me. Watch it go! Mitäpä siinä turhii enempää? Kai sinä olet Muusorovi kuunnellut joskus. Oi jumalauta. Kyllä sinä olet kuunnellut sitä. Joo, mä oon Villeä katsellut jonkun verran. Mä tiedän, se kaikki poistuu huoneesta. Let's fucking do this. Joo, noni, minuutti aikaa. Ja niitä... Hyvä piirrä. Täällä tulee hei sulle biisin nimi ja... Min saa aikaa piirtää tommonen. All right. Mikä hienoa huomata sinänsä muuten, että äijä keskittyy tähän ihan täysin. Joo siinä. Onks se näin? Sä oot nopea, 17 sekkaa vaan meni siinä. Ja siinä on seuraava. Ei saa. Jo tohon joutuu varmaan vähän enemmän tekemään niitä. Että... Tuliko lukko? Ei, on, on. Joo, joo. Anta sulla aikaa vielä tässä näin. 20 sekkaa itseä, sun vielä aika. Onks? Se on siinä. All right. Ja sitten viimeinen vielä. Noin. Tällaisia vähän abstraktempeja. Ei saa, ei saatana. Watch it go. Noniin! Oh, meni pöytään. Ei se haittaa, eiköhän se sieltä hinkkaudu pois. No. Siellä on aika nopea itseään, siis alle 2 minuutissa teit kaikki nää. Hei, no ne on siinä. Kiitti tästä. Nyt sit niitä vaihdetaan puoli, otetaan Ville piirtelee teidän kappaleita. Take a beer, watch it go. Näihin saa. Siihen. No niin, sorvalin Ville Moonsorovista. Otamme rauhallisemmalla tahdella kuin äsken. No tota, Cutsplaykin biisei minuutti aikaa, eihän tässä ole mitään hankalaa. Mä en tietenkään. Sitähän miekin. Tota, täältä tulee ensimmäinen ja kello lähtee heti käyntiin. Ploink! Vittu sä tää nyt sit? Joo, hei nyt. Joo, joo, todellakin joo. Vähän abstraktimpi taas kerran. Mitä karvaa piirtää noin noin? Äijähän pääsi heti jyvälle tässä näin, että... Noin, se on siinä. Tämmönen pitää vielä piirtää näin. Onko se siinä? Jatka oli nopea. Kun se idea iskee, niin sitten se vähän on siinä. Saanko ottaa vähän kossuvissio? Joo, joo. Kossuvissio. Päivän suunta on määritelty siis todellakin. Noin. Tämähän on siis arkipäivä. Ja siinä se on. Oho, oho. Enemmän minun jännittää siis tämän suoriutumisen sijasta se, että... Niin Hartonen selviytyi sitä arvaamisesta. Jää nähtäväksi sitten. No se ihan selkeä, noin. En nyt oikein seuraa tätä. Se on auto, auto niin. Joo, joo, joo. Älä nyt puhuta tähän. pidä nenäs poissa näistä hommista. Tuonne, tommonen. En sano mitään sitten. No nythän tää selkeä. Tää on ihan selkeä. Tää on kyllä oikeastaan aika selkeä. Tonne vielä tollanen. Ja aika tulee täyteen itse asiassa. Joo, se oli siinä. Ja... Tuosta on ihan selkeä. Väärinpäin. Noin. Onkohan tää helppo jopa perä?
no eihän tää vittu ole helppo lainkaan, koska mä teen tästä ihan erilaisen. Sä lähestyt tätä eri tavalla. No onhan toi nyt pakko olla ihan selkeä. Joo. Mä aloitan toi vielä mustaksi. Noniin. Väärä on käytössä se yksi äänestä. Se on siinä. Joo. Äijäkin oli harvinaisen nopea itse asiassa. Kiitos näistä. Sori, yhden lisäksi mä laitan tähän vaan tänne. Ehkä tämä sallitaan näin jälkeen. Mutta nyt otetaan Hartonen paikalle ja katsotaan mitä se tykkää näistä tekemisistä. Voi olla mielenkiintoisia arvauksia. Piirustustehtävät on ohi. Watch it go. Ja oliko kuule niinku helppo homma? Ei todellakaan. Oli vaikeeta. Siis oli oikeesti summittelee asioita silleen ja miettiä, että no, se oli helvetin vaikea. Aivan. No mut hei, hyvä äijä selvisi kuitenkin ihan täysin pisteen siitä. Ja mites Ville, sulla olikaan ihan haasteelliset vissi. En mulle nyt mikään haastava oikeesti. Lapsinerolle ei oo mikään haaste ikinä. No niin, mut nyt tehdään sillä tavalla, että ekana katsotaan miten Ville tulkitsi Cosplaykin kappaleen. Ja siellä pääsi tarvaamaan. Oh fuck. Tietämään siis toisin sanoen. Ja taideteokset, Sormalin suvun taiteellinen ulosanti on ollut nyt tässä. Kuten näette, mies on hyvin ylpeä saavutuksesta. Ja ootko valmis? Mä oon valmis. Born ready. Siinä on sulle. Time bomb. Oikein. Kyllä. Vähän on hyvä. Road song. Ja se ei oo se. Tää. Toi on ehkä hieman epäselvä, mutta siinä on selkeä ajatus. Mitä tässä vaiheessa rupeat niin korjailemaan? Olis tehnyt sen siinä vaiheessa, kun sä piirsit. Okei. Okay. Mä oon Chris Rea, tää on Roots to Hell. Tää menee, okei, okay, ajaa, tässä on nuoli. Siinä nuoli, niinku, niin. Ja sit tossa on Ville Nimmari. Vittu, mä oon piirtämättä. Under the fire. Ei. Okei, all right. Mulla ei mitään ajua. To be honest. Täällä on kalja. Ei se huono juttu. No joo. Eli onko toi patarumpu? Ootko sä niinku oikeesti... Oletko piirtänyt vittu antaamuksella? On, totta kai. Okay, tähän kuvaan. Kysy vaan, että onko tässä niinku jätkää vittu... Ei vittu, Ville. Mietin, että hetki vielä on kolme sekkaan. Oi. Ei vittu. Tää on time bomb. Toi on mikäs vittu biisin nimi on? Miten siellä settilistä se on ollut? 15 sekkaa aika. All right. Ning. Kanavoit sen sieltä jos. Mä en muista meidän nimiä. Se on se. 1/3. Okei. Okay. Elikkä Evolution. Ja sitten tää mitä Ville tässä haki oli War sign. Tää on war sign ihan selkeästi. Se on tien varressa kyltti. Aivan. Et siellä on sota. Mä ymmärsin, että se on niinku vedetty tuohon niinku silleen, että se on niinku raameista, mutta niinku, mä ajattelin, että se on Godsplake suoraan raameissa. Ja mä kelasin silleen, että vittu, että se on niinku jätkä dokaa ihan vitusti. Road song. No mut hei, nyt katsotaan sit, että miten niitä... Nyt tulee jäätävä. Nyt tulee jäätävä. No niin, äijä piirs. Tätä mä odotan. Joo. Otetaan tuosta tuon ylipäin ja sit niitä... Eli tässä näin on Hartosen tulkintoja mun Sorovin kappaleista. Kun miettii, niin nämä on oikeastaan itsestään se edellä. Let's go. Watch it go. Watch it go. Aika lähti. Niinku, kuuluuko tää kumpaan näistä? Tää on ihan oma. Okei, okay, joo. Hyvä. Siinä on selkeät viivat, minkä kuuluu mihinkin. Joo, tää on
ristiä. On yhtä kuin. Matkalla. On yhtä kuin. Aha. Tota. Risti? Ei. Joo. On yhtä kuin. No, se nyt ihan vitun kivaa. Ei oo mitään ristiä, mutta tota. Niinku venttas. Come on! Venttas nyt hetki. Mitä biisejä meillä on? Eli maukka kuin pari perkele. Okei, mitä täällä tapahtuu? Pää hajoo. Ei. Hiukset lähtee. Mikä toi on? Mikä toi on? No ääniaaltoja. Minun joo, joo, eli. Mä en saa sanoa mitään, mä voin vaan elehtiä tässä sinne. Mikä toi on? Se on semmonen tuo tyyppi. Ja sitten se tulee päähän. Mikä se on? Vittu, Ville, hei! Tulee päähän vittu. Let's go! Okei, no tässä menee jokin talo ihan selkeästi. Joo, ei. Katsoa, että mikä ei. Se on. Huutomerkki. Huutomerkki, mikä toi on? Vittu, se on antenni. Ei hyvä vittu. Tää on kryptis, tää on kryptis. Vittu, sulla on kasket. Come on! Vittu, sä oot... Sulla... Kasket sä aika arpoon näpiin. Vittu, let's go! Siis nää on ihan uskomaton taidet. Mä vaan niinku... Mä vaan hiffaan. Tää on toide. Se on taide. Mä vaan niinku ymmärrän Hartasen taide. Come on! Okei, sulla on kolmes... Meitä nyt jo taadees. Piiip! Aika meni nimittäin. Äänimerkki tuli sen. No, mitä nää on? Siis tää on selkeä. Totta kai on selkeä. Tää on niinku pakana juuri. No voi vittu. Sit tää on niinku kylän päässä. Totta, totta. Ja sit tässä on niinku kaiku. Parasta ikinä. Eva! Joku Strömsössä nyt tää homma. Vittu mitä tulkintoja. Aivan loistavia. Vastoin. Watch it go! Vastoin kaikkia odotuksia jätkä, mutta voitetaan. Sieltä tiesit yhden, sieltä tiesit yhtään. Ja onneks ok! Kiitoksia, tää kiitoksia. Tää on ihan vitun suuri päivä viihteen. Tämä on suuri päivä. Tämä on. Tämä on suuri voitto. Tämä on ennen kaikkea. Pieni nakerrus taas siitä saatana harmaasta kakkala. Pieni askel ihmis. Kakkala vittu saatana nurkkapalasta. Tää jälleen suuri askel jonne. Ei mitään, Hartona. Hartona hoitaa! Jätkä on voittaa. Mä oon kuullut ton runne niin monta kertaa. Hartona hoitaa! Meitsi hoiti. Watch it go! Näin kuvia tunnelmi, moi. Moi moi. Moi moi.